Vauvojen katumaasturit kiitävät pakkasessa. Äidit kilpavarustautuvat. Omalle lapselle kelpaa vain paras. Lastentarhoissa erottaudutaan laatuhaalareilla, merkkikengillä. Yksityisten kielikylpy päiväkotien jonot täyttyy. Peruskoulussa varustautaan merkkifarkuilla ja älypuhelimilla. Joukosta poikkeavia kiusataan. Pisa velvoittaa pärjäämään. Mutsit ja fatsit kiikuttavat kilpaa kakaroitaan kalliisiin harrastuksiin. Vanhemmat vaihtuvat valmentajiksi. Paremmuus arvottaa kaiken. Eliittilukiot suodattavat massasta haluamansa aineksen. Yhteiskunnallinen asema periytyy sosiaalisesti. Ammattiopinnoista kilpaillaan, ammateista kilpaillaan, palkasta kilpaillaan, puolisoista kilpaillaan. Lapsuudesta loppuu lapsuus. Vanhemmuudesta varisee vanhemmuus. Läsnä ollessa kukaan ei ole läsnä. Yli 50 000 nuorta on pudonnut pulkasta. Pidä varas, jos et ole paras. Tavallisuudelle ei ole tilaa.